Tervetuloa, tervetuloa, mahtavaa, kun pääsitte hyvissä ajoin, mahtavaa nähdä kerrankin tälleen vapaa-ajalla teitä. Mä ihan alkuun ajattelin, että mä antaisin teille kaikille tämmösen pikkujoulubonuksen tähän ihan alkuun, että päästään fiilikseen. Chipparaa. Tää on lasku. Mitä paskaa tää? Siis joo, on lasku, kyllä. Mä ajattelin kerrankin tälleenpä, että meikäläinen ei oo aina se antava osapuoli, vaan vuorostaan te voitte antaa mulle. Et mä rupeen niinku firmalle päin maksaa rahaa. Ei, tää ei mene ollenkaan firmalle, tää tulee suoraan mun tilille. Mut hei, hauskaa pikkujoulua! Nyt päästiin vähän tunnelmaa jo. Ei muuta kuin tänne vaan ottaan keittoo. Kylmaa jätkät, mä vedän koko rahaa eestä. Tästä vaan kuule bisseen naamariin. Se on vaan femman tänään sitten bisset. Vitosen! Juu, vitosen! Happy hour! Vähän halvempaa kuin baarissa. Tippidippi. Ei muuta kuin hei, hauskaa pikkujoulua kaikille! Hauskaa pikkujoulua kaikille! Pidetään tänään huikeet pikkujoulut! Ja illalla lisää yllätysnumeroita! Tippidippi. Masi! Aika loppu! Tikkidii, verottaja iski. Sä kuule Ruunanen varmaan, että täältä ees pystyy juomaan tota. Pystyy. On kerran yksi kaveri joi pöydän alla ja pöydän päälle ja vaikka mitä, mut hei, Teemu seuraavaksi. Teme. Aika loppu ja verottaja taas iski. Ei teistä kyllä mihinkään. Aika paskoja tässäkin hommassa. Ville. Täällä säretään kuule sääntöjä. Verottaja iskee silloin, kun rikotaan sääntöjä. Ei peli vetele tällä tavalla. Sakkoa! Kiitoksia. Pomolle pissi. Hei! Miehet! Tulkahan nyt on pikku probleema tässä. Pitäis selvittää, kuka on juonut kaikki meidän juomat. Ottako nähnyt? Mitä? Niin, että kuka on juonut kaikki juomat. Ettehän vain... No ei se meidän juomat on. Niin. Kuka on juonut? Minä vaikka puova. Siellä ei ole ketään. On siellä, katoka. Tarkasti siellä on. Siellä ei ole ketään. Mitä sä oot, Nero? Missä siellä on joku? Jahas, mitä sä, mistä sä ton oot saanut? Tää on mun oma. Ostin vitosella. Jes, meikä voitti, tatadaa. Firman viimeinen olut. Ja sehän maistuu aina niin hyvälle ja parhaalle. Mistäs teille saatais? Rissanen, nyt se on kuule sellainen juttu, Maari, että me otetaan tosta sulta firman kortti ja lähdetään pitää oikein mukavat pikkujoulut ihan keskenämme. Hei, siellä firman kortilla muuten ei oo katetta sitten. Taksi tuli! Me vedetään Rissanen sun omat kortille ihan päätyy asti. Voi pirkule. Näköjään mahdoton löytää nykypäivänä rehellisiä työmiehiä. Kyllä se oli tässä. Tervetuloa rehellisen miehen verkkokauppaan. Laaja valikoima Dimexin vapaa-ajan vaatteita ja biisonimafiana jorkkikarvalakkeja, pipoja ja lakkeja, joka lähtee. Ostamalla tuotteet tuet biisonimafian sketsituotantoa. Kiitoksia. Me kuittaamme ja kiitämme.